Jatkamme sarjaa viimeinen evankeliumin julistus maailmalle. Olemme käyneet läpi sitä, kuinka sen ytimessä on tämä ikuinen evankeliumi, evankeliumin julistus. Kuinka ikuinen evankeliumi tosiaan taas ytimessään on Jeesuksen Kristuksen täydellisen veren ansioiden hyväksi lukeminen. Totta kai se synti anteeksi antokin kuuluu vanhurskautukseen, mutta myös hänen verensä ansioiden hyväksi lukeminen. Ja tällä kertaa katsomme tätä suurta sovituspäivää ja kuinka veri siihen liittyy raamatusta ja Ellen Whiteista. Ja kuinka siis tää, tämä, tämä antityyppinen suuri sovituspäivä, eli tutkiva tuomio, eli äh, pre-advent judgment, eli miten se nyt suomennetaan, adventtia edeltävä tuomio, kuinka niissäkin tosiaan tämä Kristuksen veren hyväksi lukeminen on se, Ydin, no se on tullut jo, sitä, siitä on käsitelty aika paljon jo teologisesti ja näin raamatullisesti myös totta kai, mutta nyt vielä ihan erityisesti katsotaan sitä, kuinka se veren hyväksi lukeminen, se niin sen soveltaminen on todellakin se viimeinen vaihe siinä. Ihan aivan selväksi pyritään tekemään se raamatusta ja Ellen Whiteista myös, joten mennäänpä asiaan. ensin katsotaan sitä, kuinka se pyhäkkö saastui, mitä siihen liittyi, kun se kerta piti puhdistaa. Siitäkin ollut jo puhetta, mutta nyt tähän tämän kertaiseen aiheeseen liittyen, niin kun me teemme syntiä, niin siitä jää muisto sekä taivaan pyhäkköön että muistimme tai luonteeseemme. En mennä noita raamatun kohtia läpi, läpi, voitte katsoa ne kotona tarkemmin, mutta tosiaan kun sitä, me niin kamppailemme sitä syntiä, syntiä, vastaan yhä sen jälkeenkin, kun olemme tunnustaneet sen synnin. Ja, ja, sehän se idea onkin, että se pyhäkkö saastuu niistä synneistä, jota on jo siinä typologiassa suuressa sovituspäivässä vanhan testamentin, että kun on tehty syntiä ja se on tunnustettu, niin silti siitä jää tahra sinne taivaan pyhäkköön. Se jollakin tavalla saastuttaa sitä taivaan pyhä, tai pyhäkköä silloin vanhan testamentin aikaa ihan Maan päällistä pyhäkköä, mutta taivallinen pyhäkkö saastuu nyt tässä antityyppisenä uuden liiton aikana. Niin... niin, niin, kohta katsomme sitä siihen liittyen enemmän sitten, mitä se tarkoittaa sen kautta, kun se puhdistetaan. Se kertoo vähän sitä synnistä tarkemmin, mutta tässä on jo tärkeä tämmöinen pointti sitä siihen liittyen, että se tosiaan niin kuin sitä jää muisto taivaan pyhäkköön, koska on tämä suuri sovitus. Tämä suuri taistelu ja saatana käyttää sitten niitä molempia syyttäessä meitä, eli sitä, sitä muistoa siellä taivaan pyhäkössä, taivaan kirjoissa ja, ja merkintä sekä meidän luonettamme Saatana molempiin niin katsoo ja, ja syyttää meitä, mutta Jeesus meitä puolustaa, no millä, minkä peru, millä, millä, minkälaisin perustein hän meitä puolustaa, niin sitä katsomme myös. Myös tänään sitten, tai on sitä jo katsottu aikaisemmin, että siihen palataan ehkä vielä, mutta se on jälleen kerran se erityinen tämän videon tarkoitus, että katsomme tarkasti nyt, onko se varmasti se viimeinen vanhurskautus, se veren hyväksi lukeminen. Meillä luonteemme ei kestä tarkastelua, jos sitä katsotaan kokonaisuutena pyhän lain valossa, sillä olemme syntisiä. Olemme Aadamin jälkeläisiä, jonka perusteella syntinen luontomme on tuomittu kuolemaan. Eli jo pelkkä tämä luontomme katsotaan siksi, koska olemme Aadamin jälkeläisiä. Hänen edustuksensa alaisina, niin meidätkin katsotaan syntisiksi laillisesti sen tähden. Että synti ei ole vain tekoja, vaan se on myös tämä meidän, mitä me olemme, meidän olemuksemme, tämä meidän niin Paavali käyttää paljon lihakäsitettä, liha käsitettä meidän lihamme. Tarkoittaa tätä meidän, mitä me olemme. Ja nyt no tuossa en viitannut siihen tuohon roomalaiskirjeen viidenteen lukuun. Sehän nyt sitä, se sen varsinaisesti, ei kun on tuossa, anteeksi, 5.18, joo. Se sen varsinaisesti kertoo tämän, kuinka olemme niinku kuin siinä mielessä hänen edustuksessa alaisina emme mitenkään platonisesti ole hänessä, emmekä ole mitenkään just platonisesti jotenkin salaperäisesti Aadamissa niin hengessämme tai jotenkin Aadamin hengessä, kun hän teki syntiä silloin ja emme täten ole niin kuin, siihen varsinaiseen Aadamin syntiin osallisia, vaan meidän olemme perineet häneltä syntisyyden ja sen perusteella meidät katsotaan, ö, meidät tuomitaan jo sen perusteella kuolemaan, tämä meidän ihan syntisyytemme perusteella. Joten tällä tavalla niin kuin olemme niin kuin, kuin liitollisesti Aadamissa. Mutta Jeesus on uusi Aadam ja hän voitti ristillä saatanan ja voitti edustuksen itselleen. Niin kuin laillisesti ikinä se ei häneltä poistunutkaan, hän on aina ollut oikea edustaja, mutta Aadamilta se poistui ja täten siirtyy saatanalle, vaikka jälleen ei ole oikeasti ollut ikinä saatanalla, mutta suuren taistelun tässä näkökulmassa laillisesti niin kuin hän sai niin kuin, aikaa saatana osoittaa, että onko se johon hänelle kuuluuko vai ei. Ja Jumala, Jumala, otti aikaa osoittaa, että saatana on väärässä, että Jumalalle oikeasti kuuluu se edustus, koko maailman edustus. Että, että hän, hän, on se vanhurskas, jonka alaisuudessa me pelastumme. Hän on oikeamielinen ja armollinen. <coughs> niin, se syntisyydestä, syntisyys avon, ja viittaa myös tällaisen niin kuin, syyllisyyteenkin, se on mielenkiintoista, eli syntisyys, syyllisyys jo tässä meidän olemuksessamme, niin kun jos katsotte tarkemmin tätä tuota avon, niin se, se liittyy myös niin siihenkin. Niin vanhassa testamentissa siis, niin se rinnastetaan epäpuhtauteen, Tuma on tuo, raamtun, tuo sanatossa, sana mikä luin. Raamatussa siis ne rinnastetaan, syntisyys ja epäpuhtaus, jos on nuo raamatun kohdat. Ja epäpuhtaus tumaa saastuttaa pyhäkön suuren sovituspäivänä. Eli ei vain synnit tekoina, vaan meidän syntisyytemmekin saastuttaa pyhäkön taivaan pyhäkön. Tarvitaan laillinen puhdistus siitäkin, mitä me olemme. Ja tämä, on, tämä on merkittävää, koska Jeesus on kuoli ristillä ihmis-, koko ihmiskunnan puolesta, juuri Siinäkin mielessä, että hän otti sen alkuperäisenkin synnin omalle päälleen, koko ihmiskunnan synnin. katsomme tätä hyväksi lukemista nyt tosiaan tarkemmin, tämä on se kaiken perusta. Eli Jeesuksen vereinä täydellisen elämän imputaatio. Onko se todellakin sen viimeinen vaihe? Helen, voit kirjoittaa. Suurinkin ihmisten osoittama mielenkiinto maallisten tuomioistuinten päätöksiin kuvaa vain heikosti sitä mielenkiintoa, jota osoitetaan taivaan saleessa, kun elämänkirjassa olevat nimet tulevat esille tutkittaviksi koko maailman tuomarin edessä. Eli tuomio prosessista on kyse siis. Äsken siis korostin tuota laillisuutta just, että jo meidän syntisyytemme on laillisesti tuomittava. Ja kuinka siis se saastuttaa pyhäköinen, näin se kuuluu tutkivaan tuomioon, Sitäkin niin käsitellään, meidän syntisyyttämmekin, sen juuria ja kaikkia tätä tutkivassa tuomiossa käsitellään. Jumalallinen välittäjä pyytää, eli Jeesus, että kaikki, jotka ovat voittaneet uskon kautta hänen vereensä, saisivat rikoksensa anteeksi, pääsisivät jälleen eiden kotiinsa ja heidät kurunnattaisiin hänen kanssa perillisikseen entisessä hallituksessa. Ja se nyt viitataan juuri siihen alkuperäiseen. Miten oli Edenissä siellä Aadamin ja edustus ja Eeva siinä rinnalla totta kai. Kuinka pääsisimme kanssa perillisiksi. Se perintö, Jeesus otti sen, niin kuin, niin kuin varmisti sen perinnön ikuisen, ikuisen perensä henkisen voimalla, niin kuin hebrealaiskirjassakin. Käytetään tällaista ilmaisua. <coughs> että, että siis kaikki sais ne, jotka ja kohta tullaan siihen, että koko, tämä, koko tämä koskee, koska saatana oli, tai tässä nyt tullaan siihen, oli aikunut pettämällä ja viettelemällä meidän sukumme tehdä tyhjäksi Jumalan suunnitelma ihmisen luomisessa. Mutta Kristus pyytää nyt, että tämä suunnitelma toteutettaisiin aivan kuin ihminen ei olisi koskaan langennut. Eli, niin tässä on muuten nyt siis puhutaan tutkivasta tuomiosta huomioon. Eli mennään niihin perusteisiin, kun me lankesimme ihmiskuntana siis, tämä tarkoittaa, että Aadamissa, kuin, aivan kuin ihminen ei olisi koskaan langenut. Me kaikki olemme ihmisiä, tällä tavalla Aadam oli siis ihmiskunnan edustaja, ensimmäinen ihminen. Ja Kristus nyt siis menee tähän asiaan tutkivassa tuomiossa. Hän pyytää taivaan isältä sen verensä ansioiden perusteella. Hän on se uusi edustaja, hän on voittanut sen verensä ansiosta, veren perintö on hänessä uusi perintö, maan perintö, kaikki, ihmiskunnan perintö, hän on uusi ihminen. Sen perusteella hän pyytää nyt, että tämä suunnitelma toteutettaisiin, että laillisesti katsottaisiin, että hänen uhrinsa oli riittävä, niin kuin se oli. Hän ei pyydä kansalleen vain täydellistä ja lopullista anteeksi antoa ja vanhurskauttamista. Eli ne kuuluvat tutkivaan tuomioon. No tämän perusteella mennään kohta tarkemmin siihen, mutta anteeksi antoa ja vanhurskauttaminen, silloin kuuluvat tutkivaan Tuomio. No joku voisi sanoa, että tässä katsotaan siihen menneeseen, niin kuin tavallaan siihen pyhän palvelukseen. No, kohta katsotaan, kuinka ei vain sinne katsota tässä, vaan myös osallisuutta hänen kunniansa ja valtaistuimensa. No, oikeastaan tuo jo hän ei pyydä kansalle vain täydellistä lopullista anteeksiantoja vanhurskattamista. Tarkoittaa tuossa tutkivassa tuomiossa siinä isän edessä, missä tässä on tämä asia yhteys. Mutta katsotaan tarkemmin vielä, kuinka todellakin nämä ovat sen tutkivan tuomion huippukohta tai adventtia edeltävän tuomion, jos tykkää enemmän tuosta termistä, niin sen huippukohta ja ydin on todellakin Jeesuksen veren hyväksi lukeminen. Se viimeinen vaihe, se varsinainen, missä tosiaan, no kohta mennään siihen. Nyt mennään tosiaan tähän itse tekstiin. Vanhan testamentin Kolmannen muoseksen kirjan 16. luku, jossa siis on tämä tyyppinen, eli antityyppinen on se toteutus, tyyppinen on tämä esikuva tähän esikuvalliseen tyy tyyppiseen ö, tekstiin suuresta sovituspäivästä, joka on siis, huom, se esikuvallinen, josta voimme silloin ottaa aineksia ja katsoa, miten se toteutuu Uudessa liitossa. Okei, kaikki, ei aina kirjaimellisesti toteudu, sekin onkin vähän huono sana. Kaikki ei nyt välttämättä aina tarkalleen toteudu, mutta esikuvu, siis tuossa toteutuksessa. Mutta tähän on sitten muita raamatullisia uudesta testamentista Otetaan vielä lisää todisteita ja Elle Whiteista, että todellakin on näin. Mennään ensin tähän vanhan liiton, vanhan liiton, no niin, vanhan testamentin tekstiin. Sitten hän, Aaron, ylipappi, teurastakoon kansan syntiuhrikauriin. Vieköön sen verta esiripun sisäpuolelle ja tehköön sen verellä, niin kuin hän teki mullikan verellä. Pirskoittakoon sitä armoistuimelle ja armoistuimen eteen. Tässä on sovitus. Veren kautta. Ja näin hän toimittakoon pyhäkölle sovituksen. Israelilaisten saastaisuudesta, syntisyydestä, he huom. Ja heidän rikoksistaan, eli tässä on tämä saastaisuus, tuma sana. Ja heidän rikoksistaan, eli meidän syntisyytemme ja meidän syntimme rikoksemme tekoina. Molemmat saadaan anteeksi, kun ne siis sovitetaan. Kohta tullaan siihen, kuinka se tarkoittaa anteeksi antoa myös sovitus. Olivatpa heidän syntinsä minkälaiset tahansa. Näinhän tehköön myös ilmestysmajalle, joka on heidän tykönänsä keskellä heidän saastaisuuttansa. Tässä oikein korostetaan tätä syntisyyttä. Kaksi kertaa jopa sanotaan. Älköön yhtään ihmistä alkoi ilmestysmajassa, kun hän tulee toimittamaan sovitusta pyhimmässä, siihen saakka kunnes hän sieltä lähtee ja on toimittanut itsellensä ja perheellensä ja koko Israelin seurakunnalle sovituksen. Hän siis sen pyhän esineet siellä, koko sen pyhän sillä tavalla niin kuin, siivoaa, siis puhdistaa synnistä saastaisuudesta, meidän syntisyydestämme myös. Ja sen se on, sitä, sen voidaan katsoa niin kuin eri asioita kuvaavan. Ainakin se varmasti kuvaa meidän pyhitystämme, koska se on ihan tämmöinen yleinen näkemys. Esimerkiksi tässäkin meidän niin kuin kirkkokuntamme virallinen, näin voisi sanoa, tämmöinen tutkimus sarja Daniel and Revelation Committee Series, tämmöinen niin tässä tämmöinen volume 3, osa 3, 70 Weeks, Leviticus, Nature of Prophecy, niin äh, tässä osassa Ivan Blaisenkin siihen niinku, äh, viittaa, kuinka tosiaankin, äh, <coughs> tai no okei, okay, minä aloitan alusta. Ensinnäkin siis on sitä käsitystä, ja se on sitten taustalla, ja se on ihan totta, sen näkee jo siitä itse tästä näistä esineistä siitä pyhäkön toiminnasta on se, että se kuvaa juuri meidän uskoamme, kun siellä esipihalla on se uhrialttari, niin se kuvaa sitä, kun me tulemme uskoon, meidät vanhurskautetaan Jeesuksen veren kautta. Sen jälkeen on se vaski allas, siinä pestiin jalat, kuvaa sitä hengellistä pesua, kastettakin näin voisi sanoa, joka sitten on uudesti syntyminen, sen perusteella, ja veren perusteella, sitten pyhä pyhitys, siellä on elämän leipää, le, tuo, ilme, tuo äh, tämä, apua ilmestysleipä, sen nimi oli. <laughs> Ei nyt muista sitä, mitä, mikä sen leivän nimi oli, mutta näkyy leipä. Niin. Näkyy leipäpöytä, siellä on sitä elämän leipää, saamme raamatusta, sitä syömme ja, ja ravi, tulemme ravituksi, pyhitymme. Pysymme Jeesuksessa tälläkin tavalla. Sitten on se äm, tuo suistutusalttari, kuvaa rukouksiamme. Ja, ja sitten tuo, tuo, tuo seitsemän seitsemän haarainen lampun jalka, ja joka sitten kuvaa sitä seurakuntaa, on maailman valo. Mutta nämä kaikki kuvaa kyllä myös Jeesusta, oikeastaan ennen kaikkea, koska Jeesus on se varsinainen maailman valo ja ja hänen rukouksensa isä edessä on se varsinainen, jonka perusteella me vanhurskaudumme, kun hänen täydellinen vanhurskansa luetaan siihen meidän epätäydellisen pyhityksemme niin sija, sijaan. Niin kuin Ellen White sanoi selvästi, mihin sitä ei nyt tähän ottanut, mutta, mutta, tuota, ja meidän teologimmekin sanovat vaikka salvation, uh, contours of uh, of Adventist Theology, semmoisessa kirjassa esimerkiksi Hiri Moskala selvästi tähän viittaa ja muutkin, niin <coughs> niin. niin. Mutta tosiaankin, kun tämä kuvaa myös tätä meidän ö, pelastustietämme, näin voisi sanoa, ja uskovaisen tietä, niin se myös kuvaa sitä silloin tässä tutkivassa tuomiossa. Tähänkin taisin aikaisemmassa videossa varmaan Viitotan, mutta tämä oli nyt otettava esille, koska tähän nyt liittyy tämä myös tarkasti. Koska sitten sieltä tullaan takaisinpäin. Niin otinhan minä tämä joo, jossakin aikaisemmassa videossa. Sieltä tullaan sitten takaisinpäin, tuossa suurena sovituspäivänä, sovituspäivänä tullaan takaisin sinne pihalle. Ja se kuvaa tällaista niin vanhuskaaltiksen pyhityksen niin kuin, äh, kiertokulkua. Me palaamme pyhityksessämme lopulta sinne kolkatalle. Se on se viimeinen vaihe, mikä sitten tähän nyt tullaankin. Puhdistetaan siellä. Niin, niin, niin. Tosiaankin jo tämä yksin sitten kuvaa sitä tosiaankin, että se veren pirskottaminen on se viimeinen vaihe. Se on kaikissa vaiheissa viimeinen vaihe. Myös nyt tässä, kun, pyhi kun ö, meidän pyhityksemme niin kuin, ö, pyhitetään, meidän pyhityksemme puhdistetaan, se pyhää puhdistetaan siellä, niin ja seurakunta, sitä nyt kuvaa koko Israelin kansa, niin, niin ähm, myös yksilöinä tietysti sitä kautta. Niin, niin, niin. Siinä on se, tässä, tässäkin vaiheessa yksin on se veren pirskottaminen, se viimeinen vaihe. Koko aika tässä samalla kyllä niin kuin, on sen kansan nöyrtyminen siellä taustalla. He katsovat sieltä ulkoapäin, niin kuin, kun se menee se ylipappi sinne pyhäin tulee takaisin. Se on osa sitä, mutta se veren pirskottaminen on se viimeinen vaihe tä tässä. Ja jos nyt haluaisit sanoa, no okei, okay, mutta tämän jälkeen vielä mennään sinne esipihalle, että ei se olekaan viimeinen vaihe. No okei, okay, mutta sitten se on kuitenkin siinäkin vaiheessa, kun mennään esipihalle, se veren pirskottaminen on se viimeinen vaihe. Joten miten tahansa nähdään nämä vaiheet tässä, nämä yks yksittäiset vaiheet, puhistusvaiheet, pyhä puhistus, sitten tullaan esipihalle, niin joka tapauksessa on se veren se viimeinen vaihe. Ja se on nyt se minun pointti. Ja sitä kautta se Jeesuksen veren hyväksi lukeminen on kaikessa tapauksessa se viimeinen vaihe. Joten kaiken meidän pyhityksemme uskomme kaiken viimeisenä täydellistäjänä on Jeesuksen veren hyväksi lukeminen. No nyt niin kun jotkut ajattelevat sillä tavalla Adventtikirkossa, että Entäs se meidän kirkkomme johto ja meidän teologimme, mitä mieltä he ovat tästä asiasta? No, se on hyvä asia. Tärkeintä on tietysti raamatulle ja Ellen Whiteille perustaa, mutta no okei, sekin on tärkeää totta kai ottaa niin kuin kirkon näkökulma asioihin, totta kai. No, kun siitä kertaa puhutaan, niin sitten teidän on hyvä tietää, että Richard Davidson, joka on. Aivan huippukärki teologi, siis hän Andrews yliopistossa sinne on kirjoittanut oppikirjan pyhäkko -opista, jota nyt juuri opetetaan siellä, tai se niin kuin on uusi kirja. Niin hän on kaikessa samaa mieltä minun kanssani. Eli me ollaan käyty henkilökohtaista e-mail correspondence, eli mikä se suomeksi taas on, kanssa käymistä keskusteltu niin hän on kaikessa minun kanssa niin samaa mieltä. Ja sitten toinen mielenkiintoinen Clifford Goldstein, hänen kanssaan myös puhuimme henkilökohtaisesti e-mailin kautta, niin hän kutsui tätä minun graduani, siis tähän minun graduunhan perustuu siis nämä minun väitteeni, tai siis raamattuinen ellei väitii, mutta graduussa niin minä tuon tämän väitteen niin kuin akateemisesti. niin Clifford Goldstein luki ainakin se viimeisen kappaleen minun gradustani, jossa käsittelen tätä imputaatiota. Ja hän sanoi sitä, että todella, todella hyvää, very, very good. Ja hän itse kirjoitti artikkelin um, ministrilehteen uh, August uh, 2023, uh, The Good News of the Pre-Advent Judgment, tai joku tällainen oli se otsikko. Siinä hän tulee niin kuin, saman, johtopäätöksen suurin piirtein ainakin kuin minä, eli hän siinä juuri siinä mielessä samaan, että hän siinä, että veren välitys tutkivassa tuomiossa tarvitaan, ja ilman sitä emme juuri lopulta pelastu, eli niin kuin periaatteessa aivan sama lopputulos, mihin hän tulee, ja sanoin, luin sen tietysti, ja äh, kerroin siitäkin Goldsteinille ja, ja näin. Eli tämä on hyvä tietää, kun on, okei, on sillä merkitystä, mitä ö, tällaiset niin kuin arvostetut tutkijamme tai, tai tämmösetkin tai johtajamme ovat mieltä. Niin tässä on nyt pari ainakin. Niin siis, jos joku ei tiedä, niin Clifford Goldstein on siis tämä, mikä tässä on, tämä meidän Bible study suomeksi taas tämä tut tutkimusraamatun tut tutkisteluvihkomme toimittaja, maailmanlaajuisen Raamutun tutkisteluvihkomme, nyt päätoimittaja muistaakseni, niin, niin hän on se. Eli he ovat samaa mieltä minun kanssani. Jatketaan tuota 18. Ja sitten hän lähtiköön sieltä alttarin ääreen, joka on Herran edessä, ja toimittakoon sille sovituksen, ja hän ottakoon mullikan verta ja kaurin verta ja sivelköön sitä alttarin sarviin ylt ympäri. Niin tosiaan, kun me saadaan syntimme anteeksi ja, ja tunnustetaan ne, niin sehän on se, niin kuin, tunnustetaan syntisyytemme myös, niin sehän on korkein, mihin me voidaan pyhityksessä päästä. Sen takia uskon näin, se alttari on siellä se viimeinen, koska se kuvaa juuri sitä, kun Jeesus otti koko ihmiskunnan äh, päälleen, koko ihmiskunnan kaikki synnit päälleen siellä Golgatalla. Sinne palataan lopulta. Ja tässäkin ju juuri tuota. Öö, niin Hän piskuttakoon niin seitsemän kertaa ja puhdistakoon ja pyhittäköön sen israelisten saastaisuudesta. Eli siellä on mielenkiintoista, että tässä asia yhteydessä, kun puhutaan alttarista, niin siellä puhutaan vain saastaisuudesta. Eli tämä on se viimeinen niin kuin vaihe, näin uskon, tähän se viittaa tutkivassa tuomiossakin sitten. Eli otetaan tämä meidän saastaisuutemme syntisyytemme Aadamissa viimeisenä niin kuin, käsittelyyn. Ja siinä puhdistetaan meidän kuin tämmöinen muistomme, mikä on taivaan kirjoissakin, menee aina Aadamin asti. Onko ihmisyyden muisto Jumalan edessä. Jeesus on se uusi muisto, uusi tällainen niin edustaja, ihmiskunnan edustaja. Muisto ja mies sana muuten ovat sama äh, sana mielenkiintoista Hebreassa. Ja hän on se ensimmäinen, se Jeesus on se esikoinen, ei, ole, ei tarkoita, että hän on syntynyt niin kuin joskus äh, Ennen maailman luomista, että hän, hän on isästä jotenkin tullut tai syntynyt, vaan tarkoittaa sitä, että hän on se ensimmäinen ihmiskunnan edustaja, ihmiskunnan pää, ensimmäinen. Siksi hän pystyi sitten myös voittamaan ihmiskunnan takaisin. Hän oli täydellinen, täysin Jumala, täysin ihminen, silta meidän ja Jumalan välillä. Niin, eli näissä kaikissa vaiheissa on se verenpirskottaminen, se viimeinen, se on nyt ollut se tärkein pointti tässä. Ja siinä tapahtuu se hyväksi lukeminen. Ja tähän väliin edes uskossamme, joka näkyy teoissa, ei ole ansioita, niin kuin Ellen White myös sanoi, siksi juuri tarvitsemme sitä Jeesuksen veren hyväksi lukemista. Eli vielä kerran, niin kuin olen monesti sanonut näissä videoissa tai näissä puheissa, että vanhurskautus on sitä, että Saamme syntimme anteeksi, ensinnäkin Jeesus otti omalle päälleen sen, mikä meille kuuluisi, eli rikoks, tuo, niin rikokset kaikki ja saastaisuuden syntisyytemme. Molemmat otti kolkatalla omalle päälleen sen synnin rangaistuksen. Ja ei tarkoita sitä, että isä vihaa, niin hän otti Jumalan vihan, siis sen kirouksen. Ei tarkoita sitä, että isä vihaa poikaa, ja, ja että, niin, vaan tarkoittaa sitä, että, että laillisesti. Meidät tuomitaan, ihmiskunta, ja siksi Jeesus kun otti sen omalle päälleen, niin hän otti ihmiskunnan sen laillisen tuomion. Eikä tarkoita sitäkään, että Jumala vihaa ihmiskuntaa, vaan sitten tämä on laillinen, koska ilman lakia ei ole syntiä. Joten Jeesus otti omalle päälleen sen, mikä meille kuuluisi, rangaistuksen synnistä eli kuoleman, ja myös sen niin kuin eron isästä, mikä on se todellinen todellakin se kuolema. Vanharuskaatuksessa siis yksilöllisesti sitten, niin kuin tapahtuu tämä, että, että me saamme anteeksi sen perusteella, mitä Jeesus on jo tehnyt, hän taivaan pyhäikössä, soveltaa meille sen anteeksi annon, mutta ei siinä kaikki. Hän lukee meidän tilillemme sen, mikä meille ei kuuluisi, eli hänen omat ansionsa. Lukee, eli tulee ulkoa päin imputaatioon tätä, hyväksi lukeminen. Se tulee meidän ulkoa ja se annetaan meidän tilillemme, vaikka me emme sitä ansaitsisi. Niin ja vielä varmuuden vuoksi, että tulee täysin selväksi, niin kun sanon, että se annetaan meille, kun se imputoidaan, se ei tarkoita sitä, kun vielä tässä huidoin tälle, että ulkoa päin, ei tarkoita, että se tulee meihin, se ei tule minuun, se vanhurskaus, vaan se on, pysyy myös minun ulkona Jeesuksessa. Hänessä on se minun vanhurskauteni. Hän on se minun vanhurskauteni, minun ulkopuolellani koko aika. Imputaatio on, että hänen vanhurskautensa luetaan minulle, ei minuun, minulle siellä taivaan pyhäkössä, minun tililleni. Eli tämä on erittäin tärkeä erotus, mikä tulee tehdä. Se vanhurskaus, joka tulee minuun, on imparted righteousness, eli minun kuin sulautettu, tai se olisi infused, mutta no, sekin on tavallaan totta, niin kuin mikä on minussa, niin se kasvaa minussa ja se tulee minuun ulko ulkoapäin kyllä sekin, mutta osallistettu vanhurskaus, se on eri asia. imputed righteousness, imputoitu, hyväksytty vanhurskaus pysyy myös minun ulkopuolellani. Eli tämä piti tehdä vielä täysin selväksi, jos se ei ole jos sitä ei ole ollut. Tässä on vanhurskautus, johon kuuluu imputaatio. Siksi meidän uskossamme ei edes itsessämme ei ole ansioita, koska se tarttuu tähän hyväksi luettuun uskoon. Jeesuksen usko luetaan hyväksi. Hänen uskollisuutensa, hänen täydellinen uskollisuutensa Isälle ja Jumalan laille hänen elämässä. Hän oli täydellinen, ainoa täydellinen, joka koskaan tulee, ihminen, joka koskaan tulee elämään ja on koskaan elänyt. <coughs> niin, Ellei White sanoo selvästi myös, että meidän uskossamme ei edes ole ansioita. Mutta sitten tästä enemmän kuinka jopa meidän kultainen uskomme tarvitsee Jeesuksen veren puhdistuksen, niin ensi puheessa, jos Herra Suo, niin sitä käsittelen siellä. Koska tosiaan jos nyt vielä kaiken lisäksi, niin siellä pyhässähän oli kultaisia ne, ne, ne tuota, esineet, niin ne hienosti kyllä mielestäni, ja mennään siihen raamatullisestikin, kuvaavat sitä, että sitä kultaista uskoa. Mutta jopa ne piti siis verellä puhdistaa. Mutta siitä ensi kerralla enemmän, jos Herra suo. White myös sanoo, että saamme syntimme anteeksi tutkivassa tuomiossa. Eli hän sanoo selvästi, että saamme syntimme anteeksi. Ja mikään muu ei sitä kuvaa kuin veren pirskottaminen, koska juuri veren ansioiden kautta saamme synnit anteeksi. Emme minkään muun kautta, niin kuin lopullisesti. Siihen kuuluu myös muutakin, mennään siihen kohtaan. Niin, Ellen White kyllä sanoo ensin, että tässä hänen kirjassaan Alfa Omega seitsemännessä osassa, Nielle niin White sanoo kyllä, että Jumalan lasten nöyrtyminen ja usko ovat positiivisena todisteena tutkivassa tuomiossa. <coughs> Eli ne ovat kyllä mukana. Niin ollaan yritetty, olen yrittänyt tuoda selväksi, että kyllä pyhitys ja usko, se meissä kasvaa usko meihin, osallistettu usko, imparted faith, englanniksi, suomeksi ei ole oikein hyvää sanaa, mikä meihin osallistetaan tai sisiin me annetaan se usko, ja kun se kerta näkyy teoissa, siinä on myös meidän osuutemme, eli meidän valintamme mukana ja tämmöinen kuin yhteistoiminta. Voisin näin sanoa, vaikka luonnostaan tapahtuu se, mutta kuitenkin on meidän valintamme, joten, joten se tapahtuu meidän kauttamme. Niin tämä on kyllä mukana siinä. Tämä on todisteena siitä, että, että Jumala on meissä toiminut ja olemme ottaneet vastaan hänen pelastuksensa. Joten se kuuluu tutkivaan tuomioon. Valinnoilla on merkitystä. Mutta ellei voit jatkaa. Kristus pukee uskolliset palvelijansa omaan vanhurskautensa esittääkseen isälleen kirkastettuna seurakunnan, jossa ei olisi tahraa eikä ryppyä eikä mitään muuta sellaista. Omaan vanhurskautensa. No, jälleen, kyllä, se kuvaa myös meidän luonettamme. Siis kuinka me olemme, meidän luonteemme on pyhittynyt myös, kyllä. Me sillä tavalla myös voidaan sanoa, että Kristus pukee meidät tavallaan vanhurskautensa, mutta se ei ole se viimeinen vaihe, vaan se on se veren pirskottaminen, on se viimeinen vaihe jälleen. Eli se, että meidän ulkoapäin tuleva ve veri, täydellisyys, ansiot, Kristuksen ansiot luetaan meidän hyväksemme. Se on se viimeinen vaihe edelleenkin. Heidän nimensä ovat elämän kirjassa ja heistä on kirjoitettu. Heidän nimensä ovat elämän kirjassa. Sekin mielenkiintoista, että Sekin kirjoitetaan niin kuin meidän ulkopuolella. No jälleen siihen. Totta kai meidän luonteemmekin siihen vaikuttaa, usko meissä. Tämä kaikki vaikuttaa siihen kyllä, mutta jälleen mikä on se viimeinen vaihe, se on se minun pointti. <coughs> Heistä on kirjoitettu, he saavat käyskennellä minun kanssani valkeessa vaatteessa, sillä he ovat siihen arvolliset. Näin toteutuu täysin uuden liiton lupaus. Minä annan anteeksi heidän rikoksensa, enkä enää muista heidän syntiänsä. Eli anteeksi Anto kuuluu tutkivaan tuomioon. Ellen White myös sanoo, kun vertauskuvallisessa palveluksessa ylimmäinen pappi suurena sovituspäivänä jätti pyhän, hän meni Jumalan eteen esittämään syntiuhrin verta kaikkien niiden israelaisten puolesta, jotka vilpittömästi katuivat syntejään. Eli meidän katumuksene ja nörtymisemme kuuluu kyllä tutkivan tuomio. Samoin Kristus oli päättänyt vasta edellisen osan työstä meidän välittäjänämme aloittaakseen jälkimmäisen osan, ja hän esitti edelleenkin verensä Isän edessä syntisten puolustukseksi. Eli Jeesus esittää omaa vertaan meidän puolustukseksemme. Eli silloin se hänen verensä on se, joka tarvitaan meidän puolustukseksi. Ei vain se, ne hedelmät, mitä meidän uskomme on tuottanut, tai Jumalan uskomeissa, mutta se meidän valintamme, se yhteistoiminta on tuottanut. Ei vain se, vaan tarvitsemme puolustukseksi. Jeesuksen verta, eli ulkoapuoleltamme tulevaa ansioita, niin sanottua toisen miehen vanhurskautta, sanotaan tällaista englanniksi other man's righteousness, eli ulkoapäin tulevaa, imputaation sitä. Se ei ole meissä, Jumala ei katso meihin, mitä meistä löytyy imputaatiossa, että nyt minä näen vaikka Villessä täydellisen vanhurskauden, koska se tarvitaan muuten vanhurskautukseen. Minä näen hänessä vanhurskauden, hyvyyden, uskollisuuden, uskon. Ja siksi minä nyt hänet luen vanhurskaksi, koska hänessä minä näin sen. Ei, vaan Jeesus, äh, Jumala, Isä, katsoo Jeesukseen. Näkee Jeesuksessa minun ulkopuolellani sen täydellisen vanhurskauden. Ja lukee minut niin häneen, niin näkee Jeesuksessa minut, vaikka minä en sitä ansaitsisi lukee hänen vanhurskautensa minulle, minun tililleni, vaikka en sitä ansaitse. Eli tutkivan tuomion huippukohdassa siis tapahtuu sovitus. <coughs> atonement, day of atonement, suuri sovituspäivä. Sovitus pitää sisällään anteeksi antamisen. On, selvästi tulee raamatusta ilmi tämä. Joten on se viimeinen anteeksi anto, veren kautta, koska se on se viimeinen vaihe siinä, joka vaiheessa. No okei, sitten on tietysti se ö, pukki, jo, jonka arpa määräsi asaselille lähetettäväksi sinne aution maahan ja, ja siinäkin sanotaan tuossa raamutun tekstissä, että, että kuinka niin kuin, sovitus tehdään kyllä myös sen, sen kanssa. Jossakin niin se mielenkiintoista, että ö, tai sille toimitettaisiin sovitus, sanotaan tuossa VKR, mutta esimerkiksi Kuningas Jaakon käännöksessä, että, että niinku to make an atonement with him, että niinku sen kanssa tehdään sovitus uh, upon it, niin jonkun päälle sanotaan nas ja, ja uh, eri käännöksiä on, mutta olkoon nyt mikä tahansa se alkuperäinen merkitys tässä, niin, uh, jos nyt sitten olisi vaikka tuo Jaakon käännöksen tuo lähimpänä, että tehdään niin kuin sen kanssa, ehkä se hyvin ku kuvaisi sitä, kuinka siinä on just merkityksenä se, että tavallaan niin kuin ne välit saatanan kanssa niin kuin tehdään selväksi, koska sitähän tavallaan on sovitus, niin kuin välit selvitellään, että niin kuin mihin perustuu nyt tämä vaikka pelastus siinä, siinä mielessä sitten sovitus, mutta sit niin kuin mi millä auktoriteetillä nyt tapahtuu tämä asia. Kaikki tämä kuuluu siihen sovitukseen, niin siinä mielessä se voisi olla hyvä käännös tämä kuningon ja kuningas Jaakon käännös, että sen kanssa niin kuin tälleen välit selvitellään tavallaan. Olkoon miten tahansa, mutta se varsinainen pelastuksellinen sovitushan on jo tapahtunut ennen tätä, kun lähetetään se sinne Asasille, koska tämä, kun se lähetetään sinne erämaahan, hän kuvaa sitä, kun saatana lähetetään sinne erämaahan, Ja sitä ennen tosiaan on tapahtunut se Pelastuksellinen sovitus, eli yksilön sovitus, yksilön ja sitä minä tajan se takaa. Se on se viimeinen vaihe pelastuksessa. Ja huom, Whitein mukaan anteeksi antoon osa tutkivaa tuomiota. <coughs> niin, myönnettäköön, että anteeksi saaminen pitää sisällään kyllä synnin hylkäämisen tai moraalisen muutoksen. Tämä on selvä raamatusta, että tulee hylätä, hylätä se synti. Mutta tässä on kyse pyhityksellisestä muutoksesta, eli sehän on prosessi, se synnin hylkääminen. Sen kanssa taistellaan vielä loppuun astikin, no en tiedä kaiken synnin kanssa, ja jokainen, jokaisella yksilöllinen pyhitys, ja en voi mitään yleisiä sääntöjä tässä asettaa muuta kuin sen, tai minäkään sitä aseta, eikä mikään sääntö, mutta raamatullinen, mitä Raamattu sanoo, on sitä, että pyhitys on jatkuvaa. Ja että me taistellemme loppuun asti sitä syntiä vastaan, syntistä lihaamme vastaan. Koska vasta kun meidät kirkastetaan, meidän syntinen ruumis muutetaan. Joten tämä on sellaista pyhityksellistä muutosta, jossa me kasvamme. Tätä on niin kuin synnin hylkääminen. Se jatkuu meidän myös, se taistelu meidän mielessämme loppuun asti sitä syntiä vastaan. Ei, ei ole kyse siis vanhurskautuksesta. Vanhurskautus on hetkellinen julistus, tuomion julistus taivaan pyhäkössä. Ja siellä Jeesus sovel soveltaa meihin jo vuodatetun verensä ansiot. Hetkellisesti. Vanhurskautus. Tarvitsemme sitä kyllä joka päivä. En sitä sano, mutta jossain vaiheessa tämä tutkiva tuomio aika loppuu. Ja sitten siellä on ihan se viimeinen vanhurskautus. Pyhittyköön se edelleen, joka pyhittyy ja saastane yhä saastukoon. Eli ei ole sitä Jeesuksen veren ansioiden peittoa, niin kuin turvaa, niin kuin suojelusta enää, koska silloin pysyy, pysyy siinä saastaisuudessa, syntisyydessä ja jatkaa myös synnin tekemistä. Eikä kadu sitä, ei ole sitä pyhitysprosessia ja näin poispäin tällä, mitä nyt sanoin, että pysyy saastaisuudessaan ja muuta, niin tarkoitin tietysti niitä, ketkä eivät ole valinneet sitä Jeesuksen veren turvaa. Eli he pysyvät siinä saastaisuudessaan. Ne, ketkä ovat valinneet Jeesuksen veren turvan, niin vaikka ovat kyllä syntisiä edelleenkin kirkastumisen asti, Eli tämä nyt tapahtuu siinä, kun tutkiva tuomio loppuu jossakin vaiheessa, niin vaikka ovat edelleen syntisiä, niin heillä on kuitenkin edelleen se Jumalan veren, Jeesuksen veren turva. Eli se on se ero nyt näissä. Ja, ja tietysti sitten se vaikuttaa myös meidän hedelmäämme, että, että ne, kenellä on se veren turva, niin he myös rakastavat Jeesusta ja, ja tahtovat tehdä hänen tahtonsa ja, ja taistella sitä syntiä vastaan vielä loppuun asti. Mutta se turva on siinä, että Jeesus on voittanut sen synnin. Ja Jaakobin kamppailussa he voittavat ainoastaan, niin kuin siitä on ollut puhetta aikaisemmassa jaksossa, että ainoastaan Jeesuksen hyväksluetun veren kautta. Se on jo voittanut. Ja siihen kun turvaudutaan, niin silloin kestämme ahdistuksen ajan sen Jaakobin kamppailun. Niin, eli ei ole kyse vanhuskautuksesta tässä, että kun, niin kun niin tällä Pyhityksessä voitamme syntiä ja hylkäämme sitä ja tällaista, tällaista niin kuin kehittymistä Jumalassa. Va Ei ole kyse vanhurkautuksesta, jossa Jeesuksen veri ja puhdas elämä luetaan syntisen hyväksi. Niin kuin muistamme, veren pirskottaminen on Jom kippurin huippukohta, eli se viimeinen vaihe. Tarvitsemme tämän pyhityksemme täydellistämiseksi. Se ei muuten ole täydellistä, koska siinä on mukana se meidän osuutemme, meidän vajavaisuutemme, meidän oma vanhurskautamme on kuin saastainen vaate. Siksi tarvitaan se Jeesuksen veri viimeisenä siihen hyväksi luetuksi. <coughs> niin, kun se veri piskutetaan viimeiseksi sinne polttouhri alttarille, se onkin mielenkiintoista, koska Kainin ja Aabel, Aabelin tapauksessa oli juuri tämä, kuinka tämä polttouhri vain kelpasi Jumalalle. Ja uskon, että sitä kuvaa tämä tutkivan tuomionkin se viimeinen vaihe. Se on se kaiken ydin. Siellä se, se kuvaa ja se, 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 se niin kuin riittää Jumalalle lopulta vain Jeesuksen uhri, hänen ansionsa. Ja, ja tosiaan se kuvaa myös sitäkin uskon näin, että kuinka maailman lopun ajassa viimeisen ajan, lopun ajan viimeisessä vaiheessa ö, juuri tuodaan esille se pedomerkki, joka on ytimessään juuri niin kuin ihmisen vanhurskaus. ei, ole, ei mennä nyt siihen syvemmälle, siihen kuuluu muutakin, tai kuinka se näkyy sitten juuri, miten se usko näkyy teoissa, tai se sinetti, tai sinetti on se, mikä näkyy siis. Niin, no niin, ei mennä siihen enempää, siitä on puhuttu muualla. Joo, niin, tuota, mutta se, tämä Jeesuksen uhri, jota tämä Abelin antama meriuhri kuvasi, niin se kelpaa Jumalalle. Ei sitä, että ei myös hedelmiä ja tämmöisiä niin kuin, myös niin kuin tavallaan omia tekoja tai en näin voisi sanoa, vaan tätä yhteistoimintaa Jumalan kanssa, kun, kun me viljelemme sitä, mitä Jumala meille antanut ja mitä sitten kaintoin. Ei, ei sitä, että silläkin ei olisi merkitystä, koska niitäkinhän tuotiin sitten Jumalalle myös oman maan satoa, perintö. Niin kuin, meidän on tämä maa, kiitos Herra sinulle, me sitä muokkaamme ja tällä tavalla niin pidämme yllä tätä perintöä ja näin poispäin. Ja, ja sitten taas esikoinen syntyy ja mikä jatkaa sitä perintöä ja näin poispäin. Uudessa liitossa uusi maa on tietysti se lopullinen perintö ja Jeesus on se ainoa todellinen perillinen, se siemen. Jos olemme hänessä, hänen edustuksessa alaisina, silloin mekin olemme perillisiä. Joten siinä mielessä hänelle kuuluu kaikki kunnia lopulta ja kirkkaus Jeesukselle Kristukselle. Hän on se todellinen, perillinen, täydellinen Jumalan edessä. Siksi tämä polttouhri oli niin tärkeä. Se kuvaa tosiaankin hyväksi luettua vanhurskautta viimeisenä vaiheena tutkivassa tuomiossa. Niin Ellen White kirjoittaa Patriarkat ja profeetat kirjassa, Kain oli kapina mielinen ja napisi Jumalaa vastaan sen johdosta, että tämä oli kironnut maan ja ihmissuvun Aadamin synnin vuoksi. Eli juuri tämä. Niin kuin sanoin siinä viimeisessä vaiheessa, näin uskon, ja tämä nyt tukisi sitä, että siinä katsotaan siihen koko meidän syntisyytemme, niihin juuriin. Kun Jumala kiroosi koko ihmissuvun, eli hän laillisesti kiroosi koko ihmissuvun syntiseksi, laillisesti. Joten tarvitsemme laillisen veren hyväksi lukemisen. Tuomion, tuomion temppelissä, no niin, pyhäkössä, jossa tuomio tapahtuu. Tämä kaikki kuvaa tätä todellakin hyvin mielestäni, että tämä on se viimeinen vaihe, tämä imputaatio. Eli hyväksi lukeminen. Tutkivan tuomion suhteen kyseessä on viimeinen vanhurskautus. Eli kun tulemme tosiaan uskoa, meidät vanhurskautetaan. Mutta sit jatkuu se, tulee pyhityselämä. Mutta siinä tarvitsemme myös jatkuvaa vanhurskautusta, koska todellinen pyhitys on juuri sitä anteeksi, nöyrtymistä Jumala edessä. Me kasvamme nöyryydessä tavallaan, niin kuin, mutta se ei tavallaan ole edes kasvua, tavallaan kasvua alaspäin, että tunnemme sen tunnemme tarvitseman, ei emmekä vain tunne, vaan todella tarvitsemme yhä enemmän vanhurskautusta, koska näemme sen syntisyytemme juuri yhä, selvemmin. Sitä myös kuvaa tämä polttoorialtterille viimeiseksi, viimeiseksi tuleminen. Jumala, ole minulle syntiselle armollinen, sanoi publikaani. Eli se viimeinen vaihe on vanhurskautus, kun tämä spiral, tämä kierre, vanhurskautuksen pyhityksen kierre jatkuu, Siinä on viimeisenä ja veren pirskottaminen. Se kuin täydellistää koko pelastussuunnitelman ja koko yksilön pelastuksen. Sekä vanhurskautukseen että lunastukseen kuuluu anteeksi antamus. Eli se on myös viimeinen lunastus. Raamattu puhuu viimeisestä lunastuksesta, eli ne on sama asia. Joten nämä nyt tukevat sitä, että tosiaan se on se viimeinen vaihe. Se viimeinen lunastus, viimeinen vanhuskautus, kun Jeesus tulee. Hän lunastaa koko luomakunnan, sanotaan ruomalauskirjan 8.23. Koko luomakunta huokaa synnytystuskissa. Eikä vain se, vaan myös me, jotka olemme ensi ja saaneet tämän, mitä se tarkkaan meni. Ja myös me tarvitsemme, koska mekin olemme, että meidätkin katoavaisuuden alaisuudesta. Tämä katoavaisuus on yksi myös sana tälle meidän olemuksellemme. Ja koko maa, maa on kirottu ja meidät sen mukana. Olemme katoavaisuuden alaisia syntisiä syntiä kuolema ne niin kuin, tavallaan sidotaan yhteen raamatussa. Siksi jälleen tämä veren hyväksi on se viimeinen vaihe. Se tarvitsemme lopulta. Alussa ja lopussa. Ja siinä välillä koko aika. Jeesuksen veri ja puhdas elämä siis luetaan syntisen hyväksi tutkivan tuomion huippukohdassa. Tuomion toimeenpaneminen eli niin sanottu viimeinen tuomio on tutkivan tuomion päätöksen toteutus. Päätöksen huippukohta tai viimeinen vaihe on vanhurskautus. Eli kun Jeesus tulee, on se niin sanottu viimeinen tuomio, niin sehän on sitten tutkivan tuomion päätöksen toteutus. Eli mitä on jo päätetty tutkivassa tuomiossa, että onko ottanut Jeesuksen hyväksi luotu veren vastaan, ja onko se näkynyt myös hedelmänä elämässä, Niin ja missä sitten kuitenkin viimeisenä on se, onko hän lopulta ottanut sen Jeesuksen veren vastaan, että tunnustaako hän, että minä en pysty, Herra Jeesus, tässä syntisyydessäni pelastumaan ilman sinun hyväksi luettua vertasi. Niin silloin <coughs> hänet siis vanhurskautetaan, ja se katsotaan sitten meidän hyväksemme. Se niin kuin jatkuu siihen, kun Jeesus tulee, hän silloin, me olemme jo pelastettu ja hän vie meidät kotiin. Ja siksi Ellen White kirjoittaa seuraavaasi viimeisestä tuomiosta. Vastedestä saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja tulevan taivaan pilvien päällä. Tuona päivänä Kristus tulee olemaan tuomari. Jumalan olemuksen kirkkaus tuo esiin jokaisen salaisen asian. Hän, huom, hänen olemuksensa kirkkaus olemme hänen edessään, niin kuin Danielkin oli, niin me painumme maan tomuun. Olemme minulle syntiselle armollinen. Ei minussa ole enää elämää, tuskin henkeäkään. Mikä ero tuleekaan olemaan niiden välillä, jotka ovat torjuneet Kristuksen ja niiden, jotka ovat ottaneet hänet vastaan henkilökohtaisena vapahtajana? Silloin syntiset näkevät syntinsä ilman varjoa, joka peitti tai lievensi heidän pahuutensa. Niin surullinen tulee olemaan heidän näkynsä, että he pyytävät vuoria peittämään heidät alleen tai merta peittämään heidät syvyyksinsä, jotta he vain voisivat paita karitsan vihaa. Mutta ne, joiden elämä on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa, voivat sanoa, minä uskon häneen, joka tuomittiin pilatuksen edessä ja annettiin pappien ja johtajien ristiinnaulittavaksi. Älä katso minuun, syntiseen vaan katso minun sijaiseeni. Minussa ei ole mitään sen rakkauden arvoista, jota hän osoitti minua kohtaan, mutta hän antoi elämänsä minun vuokseni. Katso minua Jeesuksessa. Hän tuli edestäni synniksi, jotta minä voisin olla Jumalan vanhurskaus hänessä, hänen edustuksensa alaisina. Älä katso minuun. Tämä heijastaa sitä tutkivan tuomion, mitä silloin on päätetty, mitä olemme siellä uskoneet? Siellä olemme jo sanoneet, että älä katso minuun syntiseen. Se on se huippukohta. Tule sinne kolkatalle. Vaan katso minun sijaiseeni. Hän, joka kuoli siellä kolkataan ristillä minun edestäni. Hän otti sen, mikä minulle kuuluisi ja antaa minulle sen, mikä minulle ei kuuluisi. Hän on minun sijaiseni. Minussa ei ole mitään. Ei mitään. Mikä kestäisi Jumalan lain edessä. Mä lisään tähän vähän, mutta tämä tarkoittaa näin uskon. Minussa ei ole mitään sen rakkauden arvoista, jota hän osoitti minua kohtaan. Eli hän ei kuollut siksi, että että niin minussa olisi jotakin loppuun astikin, että minusta tulisi jotakin, mikä kelpaisi, vaan katso minua Jeesuksessa, hänen edustuksessa alaisina. Katso minua hänessä. Hän tuli edestäni synniksi, jotta minä voisin olla Jumalan vanhurskaus hänessä. Ellen White, Youth Instructor, 1900-luvulta. Oma käännökseni oli ja korostukset on lisätty. Joten lopuksi se huippukohta, tuossa on tuo vuoren huippukuvassa. Jeesus antaa itsensä tutkittavaksi meidän sijaisenamme. Hän on meidän sijaisemme. Hän antoi oman itsensä, jotta me saisimme elää. Tämä on se tutkivan tuomion ydin ja huippukohta. Jälleen muutakin siihen kuuluu, mutta tämä on se ydin ja huippukohta. Se veren pirskottaminen lopulta on se Jeesuksen täydellisen veren ansioiden hyväksi Viimeisenä hänelle tulee kaikki kirkkaus ja kunnia lopulta. Aina ollutkin, mutta tämä vielä niin kuin todistaa sen. Hän näyttää niitä haavoitettuja käsiään isän edessä meidän puolestamme. Minussa ei ole mitään, mikä kelpaa siellä taivaan. Pyhäkön kaikkein pyhimmässä, jossa on Jumalan ääretön hyvyys, kirkkaus. Sen edessä pystyy vain Jeesus ylipappinamme, sijaisenamme seisomaan. Kun olemme hänessä, hänen verensä suojissa, silloin olemme vanhurskautettuja. Ja auttakoon Herra, että se tuo myös hedelmää, se on myös tärkeää. Mutta edessä hedelmä ei kelpaa lopulta Jumalalle, vaan ainoastaan hänen minun vereni, minun vereni, Jeesus sanoo siellä. Ja hän sanoi sinulle tänä päivänä ja minulle, älä pelkää, sillä minä olen sinun lunastajasi. Se viimeinen lunastus on myös, tulee häneltä. Kämmeniini olen sinut piirtänyt. Kiitos. Tässä on kaksi kuvaa oli ja ne ovat laillisia, niin kuin voitte nähdä noista ensi kerralla tosiaan, jos Herra suo, niin tätä kultaista uskoa käsittelemme, että kun sehän on, ostakaa minulta tulessa puhdistettua kultaa, mitä se tarkoittaa oikeastaan. Katsomme sitä tarkemmin, jos Herra suo, mutta kiitos tästä.